Kun mä täytin vuoden, mä vietin syntymäpäivääni turvakodissa. Oon kokenut niukkuutta, nähnyt läheisten sairautta ja tuntenut voimattomuutta. Mä en ehkä pysty nostamaan yksittäistä ihmistä sairaudesta tai köyhyydestä, mutta mä halusin tietää enemmän siitä, miksi elämässä menee välillä huonosti ja miksi ihmisiä vajoaa köyhyyteen. Miksi osa ihmisistä jää ulkopuolelle. Mä olen Maria Ohisalo, yhteiskuntatieteiden tohtori, köyhyystutkija ja vihreiden varapuheenjohtaja. Ja mä haluan tehdä vielä enemmän, jotta jokaisella olisi uskoa tulevaan. Todella moni ei ole päässyt osalliseksi siitä talouden ja työllisyyden kasvusta, jota viime vuosina Suomessakin on saatu kokea. Ihmisiä syrjäytetään pienituloisuuteen, asunnottomuuteen ja koulutuksen ulkopuolelle. Sieltä on paikoin mahdotonta omin avuin nousta. Emme saa päästää kenestäkään irti. Maailmanlaajuisesti olemme ihmiskunnan suurimpien haasteiden edessä. Ilmastonmuutos asettaa meidän elämämme perimmäiset edellytykset haasteen eteen ja kärjistää globaalia eriarvoisuutta. Nämä valtavat haasteet voidaan kuitenkin ratkaista. Ilmastonmuutoksen ja köyhyyden torjunta on politiikan tärkeimmät tehtävät. Meidän on kytkettävä maailmantalous irti fossiilisista polttoaineista ja parannettava maailman köyhimpien asemaa. Meidän on tuettava erityisesti kehittyvien maiden tyttöjä ja naisia. Meidän on korotettava perusturvan tasoa ja nostettava ihmisiä oppimisen, koulutuksen ja osallisuuden kautta parempaan. Meidän on poistettava asunnottomuus Suomesta seuraavan 2 hallituskauden aikana. Keinot on, tahtoa tarvitaan. Mun elämä olisi voinut mennä toisin, mutta mä olen nyt tässä, koska suomalainen hyvinvointivaltio on tehnyt sen mahdolliseksi. Ja tämän mahdollisuuden mä haluan ihan jokaiselle. Ja tässä mä tarviin sun tukea. Äänestä.